Tämä on Keski-Suomesta kajahtaa. Minä olen Juho Hämäläinen ja seuraavana kuunnellaan toinen ennakkokappale tai ennakkosoitto. Kaikkihan on kappaleita. Kirke on aivan uusi jämsänkoskilainen metallibändi, laulavat suomeksi ja heitä tulee nyt 35. single nimeltä Auta. Ja itse asiassa heille tulee single, jossa on 2 kappaletta, tämä Auto on se toinen biisi niistä. Ja kertovat, että me ollaan Testamentin ja PMMPn tunnustamaton äpärä. Näin sanoo kosketinsoittaja ja sävellyksistä pääasiassa vastaava Sami Boman. Hänen lisäkseen tähän kuuluvat kitaristit Toni Lahtinen ja Mika Lampinen, basisti Kari Hietanen, laulaja Mia Itkonen sekä rumpali Juha Kurkinen. Ja tämä Auta on kuulemma syntynyt epätoivosta nykyistä maailmanmenoa kohtaan. Mitä vittua täällä tapahtuu? Tänään 2 lasta 3 puukottaa. Eilen teini toisen pahoinpiteli. Ja nainen puskasta löytyi surmattuna. Miks kaikilla on niin paha olla, et väkivalta leviää kaikkialla? Auta! Me tarvitaan apua! En edes tiedä, ketä yritän huutaa. Auta! Me tarvitaan apua! Mut jos siellä on joku, jota osaa, niin auta! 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 Perhe surmaa uutisvirrassa. Sehän tais olla jo toka tällä viikolla. Ja koulussa ne pelkää pommeja. Maailman lopulta alkaa tää vaikuttaa. Miks kaikilla on niin paha olla, et väkivalta leviää kaikkialla? Auta! Me tarvitaan apua! En edes tiedä, ketä yritän huutaa. Auta! Me tarvitaan apua!
Keski-Suomesta kajahtaa. Se oli Kirke, jämsänkoskilainen uusi metallibändi, ja Auta oli kappaleen nimi. Tämä oli ennakkosoitto. Tuo single ilmestyy perjantaina 35.